Mustanaamio ja kadonneiden kalsarien arvoitus. Kerran syvällä Bengalin viidakossa pimeässä pääkallonluolassa oli hätätilanne. Mustanaamion, maailmankuulun supersankarin, asun päälleen kuuluvat raidalliset alushousut olivat kadonneet. Miten hän nyt lähtisi torjumaan merirosvoja ilman niitä? Hän oli murheen murtama. Kuinka voin olla supersankari ilman supersankarikalsareitani? Hän huokaisi. Samaan aikaan alkoi kuulua musiikkia. Se oli Guran Guran alkuasukkaiden orkesteri, joka soitti iloisia säveliä, luoden oudon kontrastin koko tilanteelle. Apuun kutsuttiin Pohjoisnavan läheisyydessä toimiva Mustanaamiokerhon alajaosto, mahtava erikoisryhmä, Pääkalloluolan pahikset. Nämä nokkelat, nuoret miehet, tarttuivat toimeen välittömästi. Heidän yhteisellä päätöksellään projektin johtoon valittiin todellinen erikoismies, Tsygä, joka vasta saapui paikalle, tietysti fillarilla, sillä mikä olisikaan sopivampi kulkuväline tälle asioiden valmistelijalle. Kun Tsygä saapui fillarillaan, hän yritti tehdä vaikuttavan sisääntulon luolaan, mutta unohti, että hänellä oli vielä pyöräilykypärä päässään. Hän juoksi sisään luolaan, mutta kypärä jäi kiinni luolan aukon reunasta. Tsygä kompuroi ja pyöräilykypärä lensi päästä suoraan Guran Guranin laulajan mikrofoniin, aiheuttaen valtavan feedback-äänen, joka sai kaikki peittämään korvansa ja nauramaan. Tutkimukset alkoivat, mutta pian tarinaan ilmaantui odottamaton hahmo, Majava, joka yritti esittää piisamia. Hänen naamioitumisensa paljastui kuitenkin nopeasti, sillä toisin kuin kerhon oikealla maskotilla, hänellä ei ollut reidessään tatuoitua koodiavainta. Samaan aikaan, kun pahikset yrittivät selvittää alushousujen arvoitusta, Majava jatkoi piisamin esittämistä. Hän yritti rakentaa patoa luolan sisäänkäynnille, mutta joka kerta, kun hän asetti oksan paikoilleen, se romahti maahan. Majava päätti lopulta opettaa tiikerille patojen rakentamisen taidon, mutta tiikeri vain katseli hämmentyneenä, kun Majava kaivoi innokkaasti maata ja yritti istuttaa oksia maahan. Samalla, kun Majavan identiteettikriisiä pohdittiin, kerhon jäsenet huomasivat jotain erikoista. Suuri laukku täynnä salaperäisiä shampoo-pulloja. Näistä on oltava kyse, huudahti yksi pahiksista. Mutta miksi Mustanaamion alushousut olisivat shampoo-pullojen seassa? Juuri kun tilanne näytti toivottomalta, paikalle saapui tiikeri, joka oli tunnettu siitä, että se kieltäytyi seireenien viettelystä ja vaan jatkoi laiturilla loikoilua aamuauringossa heidän laulaessaan. Seireenien laulu ei minua haittaa, mutta nämä shampoo-pullot, niissä on jotain outoa, tiikeri murahti. Kun Pääkalloluolan pahikset tutkivat suurta laukkua täynnä shampoo-pulloja, yksi heistä päätti testata shampoota. Hän kaatoi pullosta nestettä käteensä, mutta yllätyksekseen se olikin superliukasta. Hän alkoi liukastella ympäri luolaa kuin luistinradalla, yrittäen epätoivoisesti pysyä pystyssä. Kaikki nauroivat vedet silmissä, kun hän lopulta törmäsi Guran Guranin rumpaliin, joka aloitti vahingossa nopeatempoinen soolon keskellä luolaa. Kun Guran Guran orkesteri soitti, he päättivät yllättäen vaihtaa tyylilajiaan klassisesta alkuasukasmusiikista diskoon. He alkoivat soittaa kirkkaita, tarttuvia diskoritmejä, joihin tiikeri ja Majava innostuivat tanssimaan. Tiikeri yritti tehdä breakdance-liikkeitä, kun taas Majava yritti imitoida John Travoltan liikkeitä Saturday Night Fever -elokuvasta. Tsygä ja muut vain puistelivat partaisia päitään tilannetta seuraten. Kun Pääkalloluolan pahikset ja Guran Guran orkesteri olivat myöhemmin todella syventyneet shampoo-pullojen mysteeriin, luolan ulkopuolelta kuului yhtäkkiä hätääntynyttä mekastusta. Tiikeri oli päässyt livahtamaan ulos ja joutunut oksan päälle, joka oli vaarallisesti taipumassa alas syvään rotkoon. Tsygä, joka jo vuosikymmeniä oli osoittanut rohkeutta ja taitavuutta, ei epäröinyt hetkeäkään. Hän syöksyi ulos luolasta notkeasti kuin rotta, ja vaikka jo puoli vuosisataa vanha, hänen liikkeensä olivat yhä ketterät.
Hän kiipesi nopeasti oksalle ja onnistui pelastamaan tiikerin juuri ennen kuin oksa katkesi. Hänen sankarillisuutensa sai kaikki haukkomaan henkeään, ihaillen kun kaikki istuivat piiriin luolan keskelle rauhoittumaan. Yhtäkkiä Tsyyga, joka oli tarkkaillut tilannetta sivusta, huomasi jotain. Katsokaa, hän huusi ja osoitti ylös luolan kattoon, missä mustanaamion kadonneet alushousut roikkuivat. Joku oli ilmeisesti vahingossa heittänyt ne sinne viime viikonloppuna pidettyjen naamiaisten jälkeen. Myöhemmin, kun kaikki olivat palanneet luolaan ja tilanne alkoi rauhoittua, pääkalloluolan pahikset kohtasivat uuden ongelman. He eivät tienneet, miten palauttaa raidalliset alushousut takaisin alkuperäiseen kuntoonsa, sillä ne olivat saaneet tahroja shampoo-pullojen sisällöstä. Tässä tilanteessa Tsyyga astui jälleen esiin. Hän muisteli, kuinka hän oli nuorempana oppinut erilaisia puhdistusmenetelmiä matkoillaan ympäri maailmaa. Vaikka hän oli tosiaan jo puoli vuosisataa vanha, hänen muistinsa ja tietotaitonsa olivat tallella. Hän ohjeisti nuoria pahiksia käyttämään luonnollisia ainesosia ja perinteisiä puhdistustekniikoita, joita hän oli vuosien varrella oppinut. Hänen viisautensa ja kokemuksensa loivat ratkaisun, joka sai kaikki hämmästelemään ja ihailemaan hänen syvää tietämystään. Kaikki nauroivat helpotuksesta, kun mustanaamio vihdoin sai takaisin rakkaat raidalliset alus, vai pitäisikö sanoa päällyshousunsa, vieläpä melko puhtaana. Majava, joka edelleen yritti esittää piisamia, sai lopulta oman roolinsa kerhon 3. vai oliko se 4. maskottina, ja tiikeri päätti jäädä luolalle suojelemaan Guran Guranin orkesteria muilta osumilta. Ja niin, kaiken keskellä, suuren seikkailun jälkeen kaikki olivat onnellisia, joskin hieman hämmentyneitä ja valmiita kohtaamaan uusia, yhtä jännittäviä ja naurattavia seikkailuja pääkalloluolassa. Sen pituinen se onnea Tsyyga.